Mitä sä täällä teet? Mitä me tehdään tällaista holvia ja tähän pitäisi seuraavaksi pattingit laittaa, että saadaan valu tehty tähän muottiin. Että tällaista. Moi! Miksi tänne alalle kannattaa hakeutua? Hyvät palkat. Sen palkan lisäksi niin siltä työltä saa myös muutakin palkintoa. Eli työpäivän päätteeksi lähtee kotia, niin sieltä löytyy aina jotakin, mitä on tullut tehtyä. No, mitä kaikkea tähän alaan kuuluu? No, tämän rakennustekniikan, eli peruskirvesmäen töiden lisäksi, mikä on tietysti monipuolisia töitä, haastavia töitä, niin kuuluu vielä talotekniikka, eli LVI, sähköpuoli ja sitten kivipuoli, kivimiehet, piharakennustyöt ja sitten tietysti nämä meidän takka- ja tulisia ja julkisivun muurarit, eli muurarit. Mistä mä löydän muurarit? Mä haluan niitä lähteä. Valkopöksyt löytyy tuolta päin, et sinne päin. Ole hyvä. Kiitoksia. Moikka. Moi. Mitäs sä teet? Muura seinää. Tää kahitiilestä. Se on oviaukko ja ikkuna. Miten sä oot päätynyt tälle alalle? No sen takia tää on mielenkiintoinen ala ja tässä on sai itsenäisesti tehdä ja tää on tällaista mukavaa hommaa.